No niin, se on terve. Niin, kello on jo toi 3.30 aamulla. Ollaan lähdössä kisareissuun. Ja tästä reissustahan tulee ainakin yhdellä tavalla täysin poikkeuksellinen. Semmoista ei ole koskaan ennen tehty. Mutta mäpä kerron siitä myöhemmin. Katsotaan sitä ennen mitä tehtiin Fordille, että siitä tuli kisa valmis. Jatketaan sitten sen jälkeen tästä aiheesta. No niin, se olisi aika katsoa mitä tehtiin Anglialle ne kilpailua. Ei ihan mahdottomia. Ohivuojot siitä mittasi ja ne on reilut. Ja rehellisellä mittauksella vielä reilummat, koska piti vähän herkutella kampiakselista, että sai edes tuommoiset lukemat. Niin sehän tarkoittaa sitä, että männänrengasurat on melkoisen väljät. Sitten seuraava kohe oli mitä en huomannut korjata viimeksi. En tiedä näkyykö miten kameralle, mutta tuo nurkka oli muurattu täyteen silikoonia ja sitten huomasin, että sieltä paistaa päivä, niin pisti sinne vähän peltiä. Niin se pitäisi nyt olla ainakin välttävä. No sitten otettiin talvimestaruissa melko kevytperäisenä, niin hitsasin tänne vähän lisää pohjalevyä tuolle lisäpainohommille ja laitoin siihen tuommoisen paino. Oikein 4 pultillakin. Eli melko priima. Sitten myös lisäsin vähän peräähän kulumaa, mutta totesin siinä, että tästä uudet linkit, että sais priiman, kun meinaa olla melko väliet ja sitten kun on tuo unipaalisakin kuula, niin kulunut ja halakeilun niistä, niin tästä kokonaan uudet. Niin ehkä sitten seuraavaan kisaan, jos auto ei mene kaupan, niin voi olla, että tehdään moottorillekin vähän jotain ja sitten laitetaan ainakin uudet työntövarret perään, että saa vähän välyyksiä hallintaa, hirveän vaikea säätää. Hyväksikö joka puolelta elää niin paljon, mutta sentin verran jatkoi alavarsia nyt, niin pitäisi olla vähän parempi ehkä. Paha sanoa, senpä näkee itse kilpailuissa sitten. Mut muuten autolla alkaisi olla ready, tietenkin numerot ja kierroslukumittari vielä laittaa toimivaan, niin se on siinä. Ei sille muuta nyt kilpailuun tehdä sitten. Pitäisi olla ihan menevä. No niin. Elikkäs siinä näitte mitä Anglialle tehtiin. Mut joo. Se mikä tekee tästä reissusta täysin poikkeuksellisia, mitä ei oo muistaakseni ennen tehty, niin napataan kyytiläinen. Elikkä sieltä se kävelee tosi nopea. Mä en tiedä mitä mä kuvaan. Sieltä se kyytiläinen tulee. Ootko samaa mieltä? Ei kuulunut. No se ei kyllä liittynyt asiaan, mutta tosiaan
ei olla aikaisemmin siskon kanssa muistaakseni käyty koskaan kilpailuissa. Sillä ottaa oltu ihan 200 liikkeellä. Mutta kerta se on ensimmäinenkin, niin koitetaan kuhata jotakin sen mukaista materiaalia tältä reissulta. Mutta keli viimeisen päälle. Melkein parempaa keliä ei paljon voi olla. Joo. Siinä yleinen lokka olisi ajettuna. No käydään kahtoo inkaarit siitä, miten siinä meni.
saatana lisää auto. Ei nähdä mitään. No, sehän ei mennyt häävisti välierässä. Näkyvyys loppu ja tie oli penkalle. Tietenkin se vähän edesautti sitä näkyvyyden loppuun. Muista kun Vehto 2 ohi kytkivajeri oli niin löysällä, että melkein ei saanut keräilyalueella ykköstäkään enää päälle. Niin nyt sitä on tiukattu ja seuraavaksi on sitten naisten luokka. Saatana mihin sattuu.
täynnä lippua saatana kun mulla on. Vieläkin ajalla. Siellä oli nopeita tyttöjä tänään. fiilikset? Vittu, siitä vaan Siitä piikistä vaan. ovi. Aavinaalipaikalta. Nätti. Mikä mukaan olisi pitänyt vaan antaa mennä siinä sivuuluisella eikä ruveta oikomaan. No, se olisi naisten luokka ajettu. Miten se meni näin niinkö tuoreeltaan? No sehän meni ihan hyvin. Hetken aikaa tuli oltua voittaja-auto eelläkin, kunnes sitten tuli pyörähettyä. Ihan omiin ranteisiin.
Ja Vorti oli maukas peli. On, se kyllä käy ja kukkuu ja kääntyy. En tiedä, mä varmaan luulin, että mä osakin driftauskisoissa koko ajan sivuluissa. Mutta makia peli. Ei muuta kuin sitten seuraavaksi vielä EVK-luokka jäljellä. Ai, saa nähdä miten käy.
ja se olisi EVK-luokkakin ajettu ja nyt jo tallissa. Siinähän esiintyi ihan keskivaikeita käyntihäiriöitä. Toki erikoista vähän vaihelaatikkoa, että levisi 3. ja 4. siirtää niin pahasti, että se, vaikka olin täyttänyt vaihekeppiäkin, niin sitten sai kuitenkin meneen kepi jumi siinä pari kertaa. No se nyt osittain meni senkin takia, kun tympäsköauto ei toiminut. Ja niin kuin näkyy, se on vielä täysin luminen suoraan kisajäljiltä. Meillähän yksi pytty ei käynyt enää EVK-luokassa. Täällä on vielä yksi ruuvi kiinni. Katsotaan, onko venttiilikopaalla vika. Koska mä kerkesin siellä välissä vaihtaa tuluppaa kahdestikin. No toisella kertaa huomasin, että tuluppa on pysynyt ihan puhtaana lähön jälkeen, eli sinne ei mene bensaa. Sitten kerkesin käyttää suurinta vähän irti ja katsoin, että se ei ole tukoosa ja silleen, ja siitä jo päättelin tai arvioitiin, kun kokeilin sitä autokäynnissä, ettei nelospyty saa imua yhtään, niin siellä ei voi silloin olla bensaa. Ja sittenhän se tuluppa ei värjäänyt, niin otetaan tämä ruuvi irti ja näytetään teille, mikä oli EVK-luokan vika. Autossahan nyt olisi ollut kyllä omasta mielestä ainakin potentiaalia ihan mihin tahansa asti, kun se rupesi lähteä nyt viivaltakin. Niin, joo. Noniin. Eihän se käy, kun on nelospytystä kumpikin keinu irti. Mutta miksi ne on irti? Ei oo säätö. Tuolla on säätöruuvi löysällä, no niin. Elikkä se on tärissy auki. Keinut on pysynyt kunnossa. Elikkä meillä on eheä moottori, kun laittaa nuo kiinni. Mä oisin ehkä kerennyt tämän kisapaikalla korjata sen keskeytetyn, tai missä keskeytin sen välierä lähön jälkeen, jos oisin tiennyt, että pääsin vielä sijoituserään, koska sen jälkeen kerkesin kuitenkin ottaa ajokamppe pois ja käy tekee omat suojat. Niin siinä ja samassa kyllä kerennyt korjata tuon. Ja myös laittaa vaihteen takaisin vapaalle, että olisi toiminut auto. Mutta no, autohan on siis käytännössä vieläkin eheä. Mut heipä siinä. Toki tuo vika yhdellä on jälkeen mä kuuntelin ehkä vähän, että olisi joku välyshomma ollut naisten luokan lähön jälkeen, mutta sitten seurasalaista ei enää kuulunut, niin en mä sitten noteerannut sitä. Mutta ehkä olisi pitänyt noteerata, mutta no, jälkiviisaus on parasta viisausta. Kisat meni vihkoon ja siitä ei olekaan tie ylöspäin ja kohti uusia seikkailuja. Se on moro.